Ah, ja, ist ja cool. Pims House. Electron here. No niin. Kahve on se tän päivän. Ainesosat. Tai no, välineet. Keitin, kahvi. Pannu. Se on tärkeä. Kahvi. Vittu. Oi vittu. Let's put this. How many kuppa you want? Neljä kuppe on tuossa. Vähän ekstra, kato sit maistuu kunnolla. Sitten takaisin. Se sinne. No, tää nyt on vähän tämmönen, mutta se siivotaan sitten ruoan teon jälkeen. Tää ei ole ruokaa. Mut mennään. Niin. Pitää tasoittaa se tuolla noin tolleen. Joo. Niin, vesi. Se on tärkeä osa kahvintekoa. Se menee tonne taakse. Tänne. Kuulostaa siltä, kun mä kusen. Tuntuu muuten ihan samalta muutenkin. Tuli muuten mieleen. Kusi olisi ihan hyvä tehdä. Tohon! Sitten! Ja odotellaan. Okei. Jatketaan. Tulit siis paskalta. No niin. Niin, päästiin jatkaa homma. Siivoaminen on nyt ensimmäinen homma, hoidetaan tästä. Tarpeeksi hyvä. No niin. Valmis. Sitten meillä on tämä valmiina. Odottelemme tässä näin teidän. Ei tarvi, koska meillä on hyviä pro-elokuvakuvaajia. Joo. Mutta meillähän ei ole varaa siis kuppeihin, niin meillähän on sitten tietenkin aina varavaihtoehto kondomi. Tonne. Very nice, very nice. Okei, sitten vaan. Limainen. No niin. Eli täältä vaan sitten tämä kahvikuppoinen. Kahvikuppoinen ja very nice! Tämä on nytten tässä. Yes. No niin. Oh.
Ah, niin, joo, jatketaan tätä. Niin, tämä on tässä. Annetaan sen ehkä vähän jäähtyä, koska se tuntuu aika kuumalta. Ai vittu, se oikeasti polttaa. Joo, yhtä kuuma kuin lapsen kyrpä. Joten, annetaan sen jäähtyä hetki ja sitten maistellaan. Se oikeasti on vitu kuuma. Sitten... Very nice. Tämä on nytten juoma kelpoista ja sitten vain otetaan suihin. Ei vittu, toi maistuu pahalta. Joo, alku oli hyvä, mutta sitten sieltä tuli ne kondominesteet. Ei vittu. Oli hyvää kaavia. Hyvää oli. Tehkää itse kotona. Nam, nam. Ja muistakaa käyttää kondomia, koska se tekee siihen ihan oman makunsa.